valitaan niin kuin paikallista ja yritetään suosia luomua ja niin kuin sen tyyppisiä asioita ja niin kuin ehdottomasti suomalaista. Että meidän asiakkaat on tosi valistuneita, että ne varmaan niin kuin tekee sellaista etukäteistutkimusta, että jos meillä ei niin kuin mitään näitä asioita olisi mainittu, niin voi olla, että et jotkut ei tulisikaan. Jos ette ole vielä käynyt läpi tätä Green Start-koulutusta, niin ehdottomasti suosittelen tutustumaan, että ei ole ylivoimainen millekään yritykselle, koska luonto on kuitenkin mun mielestä Suomen kärkituote ja meidän pitää niinku itse vaalia ja näyttää esimerkkiä siinä, että miten toimitaan luonnossa ja kestävän kehityksen periaatteiden mukaan.